Tää on yllättävän tehokas tää shotgun. Siis eikö se ole haulikko, jos on toi... Taser roundit. Taser. Joo. Ei ihme, että on tehokas. Kumma juttu. Get on the fucking ground! Please don't fucking move! Hands in the air! Get down! Drop your hands up above your head! Talosta. Hands up! Drop your knees! Get on the fucking ground! Do it! Please don't fucking move! Miks täällä on näin paljon elämää heti alussa? Please don't fucking move! Tää on kaupunki. Oh no. Tuolla on suoraan edessä ton kaatuneen auton takana yksi. Hands up, asshole! Now! Please drop the weapon! Hands up the gun! There's a down suspect here. Laitan vähän ääniä. Joo. Vieläkö niitä tulee? Joo, sama juttu. Noin. Mitä sulla on, Henry? Tää oli joku uusi. Mä unohdin sen aseen nimen, mutta joku. Toi on toi kroatialainen pulpuprynnäkkökivääri. Yes. Elikkä Henry kärjessä siniperässä. Tosiaan mä tuun shotgunin kanssa täältä. Sinillä on haulikko. Me käytä vaan haulikkoa me Henry perään. Mihin suuntaan mennään? Mennään tonne kohti tota liikettä vastakkaisella puolella katua. Teidän vasemmallan. Hands up! Put your hands up! Oh, sieltä portaikossa. Okei. Heitetään pommia sisään. Mä otin vähän osumaan. Vasemmalla on ääniä. Sulje ovi, sini. Henry pidä... portaakko mä otan tuon vankiksi? Sini kattoo oveen. Mä voisin hiilata itselleni tässä kohtaa. Sini, kato portaakkoa, mä katon tosta ali. Joo. Eli tää on jonkinlainen niinku... Okei, tää menee pihalle. Siellä on kyllä ovi. Oliks kellään tota vetke? Mulla. Pistä vaan tohon. Mä pidän portakko. Laitettu. Alright, elikkä Henry edessä siniperässä portaat ylös. Henry, mene vaan polvelle tai jotain hitaasti. Niin. Mä menen tästä ohitten, niin päästä ottaa se kiinni. Säädyt. Joo, otanko mä sen kiinni? Me Henry perässä mä otan kiinni. Joo. Katsotaanko vielä ylös? Mä katon tosta ali, pysähtykää siihen. Onks tää edes oikea ovi? Tää ei ole oikea ovi, joo, jatketaan ylös. Epäilty.
Perällä myös. Pidä ovi aukko, Henry. Sini, ota vangiksi. Ota vaan seuraavakin vangiksi. Oh, eli menkää... Tehkää koukku tonne oikealle rekan taakseni. Siellä saattaa olla jotain tietysti. Jalkaan se nilkuttaa, antautuu toinen takana. Mä tuun oviaukon vasemmalle puolelle, älkää ampuko. Tänne vaan. Ota vaan Sini se, Henry se kiinni ja Sini pitää haulikolla ton tilan puhtaana. Älä mene hirveen syvällä. Joo, okay. Tossa vasemmalla heti yksi okei, okay, Sini mene sisään. Epäilty tai sivi, mä en oo ihan varma. Jees. Se kyykistelee tossa. Mä laitan tän rautaan. Joo. Okei. Okay. Täällä oli kaksi näitä näin. Kyllä nää Leslie-talhaulikot on vaan kivoja. Joo, tää tuli nyt tarpeeseen. Sillä oli tuolla pattivankin. Se oli aika hyvin itse asiassa. Oh no. Okei. Okay. Sehän pisti. Seuraava. Pätkikö se aikaisemmin vai alkoiko se vasta sen jälkeen, kun me kuoltiin? Kyllä se aikaisemminkin piikkasen. Joo. Nyt se vähän häiritsee. Paremmin sun detaileista jotain. Joo, mä näen pientä varppimista sun ruudulla. Joo. Niin tää on tää uima-alas, johon mä jäin joskus jumeen. Joo, älä mee sinne. Ei, nyt siinä on portaat! Eiku, kato siinä. Tässä versiossa siinä on portaat. Sinua varten tehty. Nice. Aha. Asia kaks. Siis, okei. Okay, te tarkastitte tän paikan jo? Joo, ne on tullut sinne myöhemmin. Joo, ne vaeltelee. Niin on, tässä modissa ne voi ampua toisiaankin. Joo. Ne odottaa, osoittaako ne siviiliä? Se näyttää siltä, joo. Ilmeisesti. Jo lasien läpi ampui, niin oli vähän... Ei... Tais...
Ei kun Saikonen sen, ei saanut siviiliä, vai Saikonen, ei saanut. Melkein. Nyt tää on tää, mikä te sidoitte. Oho, vähän levitoitoja se. Joo. Toi oli se, minkä te sidoitte. Joo, joo. Ja te, ne tähtäs sitä. Joo. Okei, niin on siellä takana. Niin, ne on takaa tullu, joo. Joo. Oli noin niinku peilit aika kivoja, että... Siellä on joku. Siellä on, joo. Joo, aikaisin. Okei. Okay. No. Jees. Hei, jos mä käynnistän serverin taas uudestaan. Niin, okei, tuossa on joku iso tila, sitten mennään tuollaiseen pienempään huoneeseen sitten. Se on kysymysmerkki. Niin. Se on iso kysymysmerkki, vai meitä vastas? No, mä tiiän, miten tää kenttä menee. Ai sä oot kolmosessa, joo. Mä tiiän sen. Okei. Okay, mä en spoilaa. Alright. Aha, niin olisiko meillä pitänyt ottaa joku tietty puku? Mä otettiin noi USMC:t, mutta kyllä se nyt erottaa. Joo. Ja eikä se noin päin haittaa, siis tohtori niin. Joo. Täytyy vaan antaa tilaa. Ottakaa vaan asematkin tota. Miten? Se on siinä, rannut siinä. Tähtää hyvä. Jes. Ja, ai huomattu, tärkeä. Ei lukossa. Ja saa toteutua. Ai se kääntyy tonne suuntaan, on kiva. Kaasun sisässä epäilty. Men oikealle. Men vasemmalle. Yes, hyvä. Fuck you. Police, drop the weapon. Get on the fucking ground. Do it now. Get on the ground now. Antautu. Okei, okay, suojaa Ramin mua, niin mä menen kattoo optimalilla. God damn cops. Talk. This is entry team. Suspect is secure and ready for transfer. Send in trailer. Aha, täällä on kaksi epäiltyä. Yksi tulee oven luo. Okei, yrittää tulla ovesta läpitte. Ammuko? Pääsi sinun pois. On valmiina. Nyt saattaa tulla. Mulla on... Joo, nyt voi avata. Ootas, mä pistän sitten kiveetken tuohon. Okei. Okay. Onks täällä muita ovia? Ei taida olla. Joo, ei kyllä näkynyt muita ovia. Okei. Okay. Katsotaan, miten ne on nyt reagoinnissa. Olisiko kaasu ovelle vai? Eli se on siviili ilmeisesti tuossa keskellä. Sitten se epäilty on mennyt tuonne boksien taakse oikein. Eli se on tämmönen niinku... Pimeä huone, mutta noi boksit tekee semmosen L:n siitä, L:n oikealle. Ja sit siinä boksien välistäkin voi ampua tossa oikealla puolella. Eli tota noin niin... Joo, se ei oo nyt tulossa tänne. Kukaan toi liian lähellä toi siviili, josta räjäyttäis on ollut? Ehkä joo. Oisko kaasulla täyteen vai? Joo, mä sanoin, että kaasu on aika hyvä. Niin, tota noin, niin... Joo. Joo, jos pistetään niin, että tota, rautetaan tätä ovea ja pistetään sinne kaasu, pistetään ovi kiinni. Ja katsotaan, kun rupeaa yskimään. Okei. Okay. Kuka ja, pistää? Ja tota noin, niin... sitten kun kaasu vaikuttaa, niin te voitte mennä siitä henksi, Rami, tohtori. Eli henksi voi mennä oikealle. Siinä laatikoita, niin menet siihen oikealle, Rami menee suoraan. Ja sitten tohtori tulee kolmantena. Suojaa molempia. Jes. Joo. Tärkein. Ilmassa. Jes. Eli mä rautan. Aha, se jäi tohon.
hitboxi. Onneksi oli vakkaasua. Kyllä se silti menee tonne. Jos mä laitan. Joo, kyllä se tänne silti menee. Jatkuu. Mä otan tän siviilin kiinni. Joo. Lisää päätyä. Joku peilaa siellä. Tee risteys. Okei. Tota noin niin... Mä pistän kaasut tonne. Tosta ylitte oikeelle. Me varami oikeelle, me henksi vasemmalle. Jatkuu. Tohtori voi vasen tyhjä. Tonne. Joo, me vain seuraa ramia vaan. Otan kiinni. Okei. Okay. Pistän lisää kaasua. Odot. Meni tota tähän huoneeseen. Oh! Oi! Se oli minä. Miten täällä on kaasua? Se oli joku granaatti. Se oli joku granaatti. Flashbang. No. Oh shit. Täällä on... Ovi jatkuu alas. Otapas pikkasen jarrutusta. Eli... Mitä näkyy siellä? Portaat alas. Mutka vasemmalla. Okei, okay, onks tää huone? Tää jatkuu siellä. Itse asiassa hyvä, et sit läsy ei mennyt tänne huoneeseen, tossa on räjähdys mitään. Sitä voi ei. Niinpä. Jep. Tota noin niin... Okei, täällä on pitkä käytävä. Taitaa olla epätynyt tuolla. Jää nyt se kysymysmerkkialue. Joo. No niin, eli katsotaan se nyt. Eli, siinä mun takana on Rami. Joo. Katsokko Henksi... Hetkinen, missä se toi tohtori on? Tohtori on tossa. Katsokko tohtori sinne oikealle? Oikealle. Eli oikee on siinä. Ei, oikealle, mutta ei jää oikealle vielä. Siinä, eli pääsikö sieltä niinku boksin takaa etenemään? Ei. Et täältä ei pääse tälle. Okei. No nyt sitten tarvittais läsy jälleen kerran, voit kimmoittaa tuohon. Ja toivotaan, että se vaikuttaa tuolla kaukana. Tässä on niinku pitkä käytävä. Jos ei se joo vaikuta, niin tota... Sitten vaan... Okei, mä teen kyllä ballhackia. Mulla on vielä 2 flashia. Joo, niin just siihen niinku flashy. Niin me vaihtaa Ramin kanssa paikkoja tässä. Niin tota noin, niin Rami voi tähdätä tästä kulman takaa oikein ja sitten Henksi menee niinku ikään kuin vasemmalle. Joo. Heitäks mä flashyn tohon? Tohon siis kulman taakse. Joo. Joo. Ja tota mä katsoitte se meistä puomista niinku meidän vasemmalle, että se menee sinne oikein. Joo. Ja tota noin, niin tohtori voi mennä Ramin taakse. Rami menee kyykyssä, tohtori menee... ...jävelle, niin mä lähden tästä pois. Jes. Onko ready? Ready? Joo. Valmista. Heitän 3. 1, 2, 3. Menkää hitaasti vaan. Mene tohtori, nyt tohtori, stop. Eli mene Ramin taakse. Jes. Hyvä. Mä menen Henksin taakse. Varo, onko tässä nyt steis? Tässä on risteys. Tässä on kulmassa okay. Ja vasemmassa risteys. Tohtori suojaa Ramia, tai suojaa, katso tonne tota eteenpäin. Tule! Jes, hyvää toimintaa. Te voitte katsoa Henksin ja Ramisen kulman oikealle, niin mä pidetään... Sillä se lähti kattoon. Joo, se spamnas johonkin. Täällä on käytävä eteenpäin, jatkuu. 2 exittiä vasemmalle. Okei. Tota... Voitaisiin ehkä jakaa tiimit. Täällä on myöskin videokamera. Täällä on tehty jotain pervoa. Okei. Ovi on tuolla oikeellaan. Eli tehkää niin, että Henksi kääntyy sitten kulmalta vasemmalle. Pitää sitä. Ja sitten samaan aikaan Ravi menee sinne oikealle. Perkettää sinne ove. Ja tohtori suojaa Ramia. Mä en saa petketettyä tätä. Aha.
oliko siellä huoneessa siviili? Joo, se kuulostas olevan. Joo. Okei, mä näen epän itseasiassa, että mä olen tarkemmin. Miten sitä joku saa verkitetty? Voi paska. No hei, sit jos sit ei saa oikeesti verkitetty, niin vetäkää palkkaa tänne. Kyllä tän. Okei, se mulla vaan pukas. Okei. Yksi, kaksi. Joo, eli me tullaan just siihen ennen laatikoita, eli ei nähdä laatikoiden sivusta. Joo, Katais rupeaa yskimään. Kaasu. Yski. Tullaan oikealta. Joo. Otan vangiksi. Yes. Kaasu on. Saani, pudottihan se. Vielä vähän varmistusta. Hyvää toimintaa. Yes. Oliko ase kerätty myös? Joo, mä keräsin. Okei, okay, hyvä. Sit palataan. Elikkä Flippenin perässä. Joo. Se on pankkivankitilanne menossa. Okei, mulla on vielä yksi kaasu. Hetkinen, onks nää molemmat siviilejä? Mulla on kaksi kaasua. Okei, okay. On paremmin. Okei, eli ainakin yksi, siis huone jatkuu oikein, ainakin yksi siviili. Siviili ainakin sanoi, että he's got a gun. Joo, mutta niin, siis se ei välttämättä tarkoita mitään. Okei. Okay. Ei näy mitään kädessä. Ihan tylsää. Niin. No me voitais tehdä niin, että mä... Oliko jollain breach-sotkani? No, onks mä kaasu? Joo, mulla on, ja tohtorilla on. Joo, mulla on kaksi. Joo, tohtorilla on enemmän. Joo. No me voitais pistää kaasu tähän, missä me nyt ollaan. Ja sitten rautetaan ovea. Niin, nyt pistää ne kaasuun mulle. Laitanko mä kaasua? Voit sä laittaa, joo. Okei. Okay. Niin, mä kerrotan siihen Rami eteen. Tai sitä Rami voi tulla mun vieren, mä menen sun taakse. Joo. Ei mitään oikein tänne. Ei oo. Pystyt sä, jos sä työnnät sitä ovea pitkäksi? Siinä on petke. Sä voit ottaa sen nyt pois itseasiassa. Okei, nyt se onnistuu. Jes. Niin kun mä tuun tästä pois, niin tohtori pistää kaasun tähän ja sitten Rami työntää sitä ovea ja sen verran, että se kaasu alkaa vaikuttaa siellä. Jos kun ne yksikin, niin työntää kunnolla auki ja menee sisään. Joo, kuulostaa hyvältä. Joo. Jes. Niin mä poistun, niin pistän tohtori vaan kaasun. Okei, heitän kaasua. Heitän. Vaikuttaako se? Ei ainakaan vielä. Nyt vaikuttaa. No niin. Joo, mene vaan sisään. Mikä suojaa? Mikä hyvän maski tällä. Joo. No, arvasi. Se jatkuu, katoppas. Ei kun jaa, saan kulmaa. Joo, sillä on joku naamari. Joo. Eli se ei oo siviili. On se. Se on pakotettu vaan pervoihin leikkeihin. Aa, no se. Mission completed. Joo.
Tää meni aika näpsikästä. Joo. Oli hyvä. No niin. Heti kun ei oo tyyppejä, jolla on granaatinheittimiä, niin... Hirvetä on. 95. Aika hienoa. On, on joo. No kyllä. Penalties. Niin. Mä käyn vessassa. Jees. Mä pistän jotain. Mikäs mappi seuraavaksi? Otetaanko lisää näitä? Onko se? Joo. Se on vaan tungettu lisää. Mä aloitan nyt uudestaan, niin valmiina taisteluun. Joo. Onks meitä ei tainnut kaikki olla paikalla? Vai oliko? Oho. Nice. Henkse ampui jonkun. Oho. Ah, se on penalti. Portaita pitkin tulee. Get on the fucking ground! Do police don't fucking move! Hands up! No niin, mikäs meillä oli suunnitelma? Alright, Joo, tää oli pikkasen rail shooteri tää alku. Vähän joo. Vähän... Katsotaas vähän mikä täällä on tilanne. Tohtori, sä voit olla tässä, pitää tätä portaikkoa silmällä. Ja mä etenen tähän reunalle. Tutkin vähän tätä tilaa. Flyppäni tuu vaikka mun perään. Rami, pidä siinä hetken aikaa. Flyppäni suojaa mua, mä tarkistan optivaanilla tänne. Se jatkuu tonne oikealle toi huone. Tuu vaikka Rami sviippaamaan toi perä, niinku huoneen peräkattoon, että mitä siellä on siellä perällä, niin mä suojataan hyppärin kanssa tässä. Aha, siellä on yksi epäilty eli kaukana. Eli tarkista baari. Täällä on oviaukko jo. Niin joo, aivan. Niin. Aivan. Vasemmalla on yksi siviili isossa tilassa. Tuon portaat alas myöskin. Joo. Okei, tuu etene vaan tohon kulmalle. Mä menen pikkasen eteenpäin. Tän tästä rautoi. Mites toi portaikko? Tää on kyllä hankala, kun täällä on niin monta. Mennä itseasiassa, voitais ensin tyhjentää toi, missä on flyppeni tällä hetkellä. Pitää tohon oikealle. Flyppeni tuu vaan tähän mun perään. Tai itseasiassa flyppeni tuu vaan mun perään ja suojaa meidän selustaa. Tuossa vasemmalla... Onks toi siviili vai ei? Tässä on mahdollisesti siviili. Mä piikkaan tästä. Ei kyllä se oo epäilty. Testaan tätä, että riittääks tää. Näin mä joo. Flyppeni ja Rami käykää ottaan toi kiinni. Tai Flyppeni tässä kiinni, Rami suojaa. Etenen pikkasen tänne eteenpäin ja suojaa tätä. Selustaa tohtori suojaamme takaa. Ovi auki vasemmalle. Vasemmalla epäilty. Oho. Mä pistin sen kylmä. Sä vaan veistasit se. Rupes päässään sinä otana, niin mä en pistin sen. Mä ammuin sitä käteeni. Okei. Mistä liikkuu? Jaa, täälläpä nyt se on jännä piha.
siellä pihalla. Flippeni kuulito. Ah, unauthorized. Olis pitänyt ensiksi. Ilmeisesti se ihan leikillä ja vaan tähtäis mua pistoolilla. Flippeni ja Rami edetkää vaan silleen, että Rami näkee tonne vasempaan huoneeseen. Flippeni etenee vaan pikkasen eteenpäin. Näkyykö siellä mitään? Flippeni suojaa. On siellä joku. Okei. Okay. Siviili. Mee Flippeni vasemmalle sinne huoneeseen, tässä siviili. Antautuu. Taisi olla jotain muutakin kuin siviili. Siellä suoraan edessä joo. Joo, antautuu. Edetkää vaan... Joo, edetkää vaan tohtori ja Rami sinne eteenpäin. Se on office vasemmalle. Mutka oikealle. Mä suojaan. Mä tarkistan tän officen. Täällä oli Dragunovi aseena. Tässähän on SVD Dragunov nykyään tässä modissa. Joo. Aijaa. Joo, mä arvasin, että sä reagoit noin. Portaat ylös. Portaat ylös ja ovet pihalle. Joo. Pysähtykää siihen. Perällä. Päältä. Päähän vaan. Tohtori on vähän tulivinalla nyt. Tää saattaa olla muutakin elämää. Tuliasema sohva päältä. Meillä on ovi vasemmalla. Mä tarkistan tän oveen näistä vasemmalla. Tää menee varmaan... Flippe, kato nyt meitä. Se ei ole tyhmää, jos se toimii. Jep. Nice. Oliks sulla Flippe, niin C2? On. Haluatko räjäyttää tän oveen näistä vasemmalla? Haluan. Mä heitän sit sinne flashin. Siinä on yksi päivä. Sano vaan kun lähtee. Joo, laita vaan. Sisään vaan. Hyvä. Kunnon toimintaa. Kyllä, kyllä. Okei, sitten... mä menen kyykyssä, niin Flippeni tuu mun perässä ja sitten Rami ja tohtori mennään silleen niinku tälleen tasa. Sumpussa, että mennään etulinja menee kyykyssä. Kun kattoo alas, kun toinen tarttiin. Tultiin portaat ylös oikealla. Joo, tähtäisin. No joo. Ovi auki edessä. Rami ja tohtori, menkää tutkiin sen vasen tai suoraan sinne. Menkää, onks teillä optivandia kummalla? Ei oo. Ei. Okei, okay, no siinä tapauksessa... Mä voisin tulla Flippeni suojasta käytävän, niin mä voisin tulla tutkimaan sen huoneen. Täällä on joku. Joo. Aha. Ku epäilty tossa noin. Okei. Okay. Joo, sisään vaan. Lisää niitä! Oh. Heitän kaasua. Sorry, ei ollut kaasu. God damn. No, kaikki pudotti siellä oikealla ainakin, pudotti kaikki. Joo. Jes, ottakaa vaan kiinni. Kattokaa, ettei tuota asetta... Joo, se oli... ei ollut kaasu. nää on järjestellyt poliisille lahjusta. Tässä on donitseja pöydällä. Donitseja. Okei, sähläämisestä huolimatta meni ihan hyvin. Hungry bear. Yllättävän hyvin kyllä. Yllättävän hyvin. Pidän tän oven täällä. Täällä on joku lasten huone, siellä on... Joo, menkää vaikka tohtori ja Rami kaasulla tonne huoneeseen. Se on semmonen lastenhuone, siellä ei näkynyt muita ovia. Siinä oli yksi henkilö suoraan edessä, mutta se vaikutti siviililtä, mutta
jos mä avaan ja heitän, niin... Niin, mutta olkaa silleen varuillaan sivusta, niin heittäkää kaasu ensin ja sitten sisään vaan. Okei, se on epäilty. Ole hyvä, tohtori. Tää on yllättävän tehokas tää shotgun. Siis eikö se oo haulikko jo, jos on toi... Taser roundi. Taseri. Joo. Ei ihme, että on tehokas. kumma juttu. Alright. Sitten. No sitten oikeeda semmonen ovi myös. Tohtori käveli näitten ruukkukasvien päällä hetken aikaa. Näin se. Joo. Sitten tohtori tuu mun perään. Toi menee tonne rappusiin toi oikein lailla. Joo. Eli tota... Flyppäni ja Rami voitte edetä sitä niinku eteenpäin silleen, että Flyppäni tähtää sinne tonne oikeeseen huoneeseen ja Rami tähtää tonne portaikkoon. Ja tota, me tullaan sitten tohtorin kanssa perässä. Yes. Right. Sano sitten, mitä näkyy siellä huoneessa. Niin toi on... Tää menee varmaan sitten... Joo, tää menee portaikko alas vaan. Ei muuta. Me ollaan varmaan... Joo, me ollaan käytössä. Niin joo, tää oli tää vaikka joo. Joo, täällähän me oltiin. Sitten... Mulla crashas taas. Unknown error. Niin hyvin meni. Fade to SMP Vertex Shader. Unknown error, okei. Okay. Ei voi mitään.